Yes. Tässä on Antti A.K. Keränen, joka nopeasti voisi esitellä meille tätä tilaa, jos Antti suot meille. Joo, eli tää on käsittääkseni Kajaanin ammattikoulu. Juoksemme tänne yliopipöytä, piikkispöytä, pari kupispöytää ja sit noisit tuolla taustalla, niin nuo meidän itsemme rakentamia, että kun lanitapahtuma on, niin vaihtoehtoisesti tehtäisiin videoaktiviteettia, voidaan myös hukkia. Lanitila näyttäisi oleva tyhjä vielä. Pari maksavaa asiakasta istuu tuolla, jotka on ollut raksaamassa täällä aamuun aluksi. Ja nää rupee huomenna sitten täyttyy pikkuhiljaa olemaan tietokoneesta. Ja siellä on staabia pelaamassa. No, kyllähän tästä nohuu. Huomaa siitä, että tuossa kun ultasin katapultti. Sitä valonpäällikkyä saa hyvää maksua. Tässä on meidän peliluola. Tehostemies käy vähän tekee juttuja sinne. No. Ei epilepsia herkille. Johannes Jope Ahonen. Pitäisikö meidän käydä nopeasti tuolla Managementin puolella? Meillä on täällä Damagementin puolella. meidän staabi on 2-kerroksista väkeä tänään. Tai en mä nukkumaan, mutta saunomaan ainakin. Meidän staabi on 2-kerroksista väkeä. No perustaabi ja sitten meillä on täällä management-staabi. Ylempi kerros. Täältä kaikki valuu tuonne alemmas ja sieltä se valuu sitten lanittajille. Täällä meillä on itse asiassa oikein vanha Aikainen konkari. järjestäjä kasvo. Arto Moilanen. Arto OH8 GNZ Moilanen. Mitä Arto touhuilet parhaillaan? Koodan. Oikein. Miten on mennyt tuota rakennuspäivä sun mielestä? Et oo ollut edes paikalla. No varmaan viimeiset puoli tuntia ollut, tai tunti ollut pisin aika mitä on tapahtumapaikalla 7:30 jälkeen aamusta ollut. Aleksi Leinonen, tapahtuma turvallisuus vastaava. Mutta Eikä. Eikä suorana joo. Itse asiassa tää striimaa kun Niin. Mitä on päivä mennyt? Kaikki ok. Mitä ootat tapahtumalta? Se menee hyvin. Yes. sä katsot muuten varsin laadukasta YouTube-dokumenttia tässä. Haluatko kertoa katsojille, että mistä tässä on kyse? Ja Tässä lähdetään suunnittelemaan meidän tulevaa turvallisuus. aivan. Ja Otetaan pohjalle. Yes! moro!